Kiitos kutsusta tänne yhteiskehittämispäivään. Minun nimi on Mia Lahtela. SOS Lapsikylän kehittäjänä ollut nyt reilun 1,5 vuoden ajan. Ja tulin kertomaan teille tuosta meidän SOS-kumppanuudesta, jota on tiiviisti tehty yhteistyössä Varkauden kaupungin kanssa ja siellä yhdestä palveluinnovaatiosta nimeltä perhekumppanuus. Mutta kuvaan ensin sitä mallia vähän, että mistä se perhekumppanimalli sitten sai alkunsa ja mitä se käytännössä sitten se perhekumppani työskentely tarkoittaa. Täällä on sali täynnä ammattilaisia, niin mun ei tarvi alkaa kuvaamaan sitä ongelmaa, mitä me ollaan ratkaisemassa, että se on ihan yhteinen ymmärrys meille kaikille. SOS Lapsikylä tunnetaan sijaishuollosta ja lastenhuollon ammattilaisena. Tekemällä ainoastaan laadukasta lastensuojelua, niin me ei taklata sitä koko ongelmaa, ja me ymmärrettiin, että meidän pitää olla vahvasti niin kuin etunenässä rakentamassa niitä hyvinvoinnin tekoja, jotta näitä kalliita asiakkuuksia sinne meidänkin palveluihin ei sitten ylipäätään pääsisi syntymään. 2014 me sitten Tekes-rahoitteisesti päästiin rakentamaan tällaista kehittämiskumppanuutta, ja Varkaus lähti yhteistyössä meidän mukaan ratkaisemaan näitä ongelmia, että miten me päästäisiin sieltä siiloutuneista professiokeskeisistä palveluista sellaiseen yhteiseen perheiden tarvelähtöiseen auttamiseen. Ja siihen tämä meidän SOS-kumppanuus pitkälti perustuu. Silloin kun tämä kehittämistyö aloitettiin, niin meillä oli mukana Hankkenin väitöskirjatutkija ekonomi Jonna Heliskoski, joka vastasi pitkälti tästä analytiikasta, johon tämä malli perustui, ja sitten meidän kehitysjohtaja Kati Palsanen, joka tällä hetkellä tänään on Liettuassa, eikä sen vuoksi ole täällä paikan päällä, mutta lähetti teille kaikille kyllä sitten terveisiä, että Kati minun kanssa vahvasti sitä Varkautta sitten eteenpäin vie. Ja me tehtiin Varkaudesta, joka on reilun 20 000 asukkaan kaupunki, niin tällainen aineistoanalyysi niistä lapsiperheistä, jotka on siellä meidän tukipalveluiden niin kuin käyttäjinä. Ja me saatiin 325 perheestä tämä aineisto, että aika mittava aineisto tämän kokoisessa kaupungissa. Ja tähän kyselyyn vastasi ammattilaiset omien asiakkaidensa puolesta. Eli selvitettiin sieltä asiakirjoista sitä, että kauanko nämä perheet on ollut asiakkuuksien piirissä siellä tukipalveluissa, minkä tyylisiä ne oli ne elämänhallinnalliset haasteet, joita heillä oli siinä elämäntilanteessa, sekä sitten kaikki ne tukipalvelut, jotka sillä perheellä oli käytössä. Ja meille syntyi ymmärrys tällaisesta jaetun asiakkuuden haasteesta. Eli silloin, kun niillä lapsiperheillä on käytössään paljon niitä eri tukipalveluita, niin niillä oli keskimäärin tämän aineiston mukaan niitä 6 palvelua. Hajonta oli 4-10, mutta keskimäärin niitä palveluita oli 6 eri tukipalvelua sillä perheellä. Ymmärretään se, että silloin kun on vähäiset voimavarat ja paljon niitä muitakin pulmia, niin se palveluiden käyttö voi käydä ihan työstä sille perheelle. Kokonaiskuvaa ei synny ei perheen näkökulmasta, heillä ei ole olettamusta siitä, että on yksi yhteinen suunnitelma, kuinka meidän perhettä autetaan, mutta myöskin niin kuin kuntatalouden näkökulmasta meillä ei ole tarkkaa tietoa siitä, millä euromäärällä tai millä resursseilla me on sitä perhettä yritetty siinä hetkessä auttaa. Se myös, mikä tässä asettaa niitä haasteita, on toki se, että kun meillä on paljon ammattilaisia osaamista, siitä ei ole kyse niiden puutteista, ei Varkaudessa eikä myöskään muutoin tässä yhteiskunnassa, että ammattilaisia ja asiantuntijoita meillä on. Mutta jotenkin se, että tällä hetkellä ne toimii sieltä omista siiloistaan käsin siten, että ne osa optimoi sitä omaa tekemistään, koska niillä on budjettikehykset, minkä verran mistäkin palvelusta voidaan antaa sitä palvelua, tai ne ajattelee, että meillä esimerkiksi perheneuvolasta voidaan nyt antaa tätä palvelua, tai että meillä koulupsykologinen tutkimus sisältää tätä, mutta ei ymmärretä sitä, niin kuin jotenkin yhdistää sitä kaikkea kunnan tai maakunnan osaamista siten, että se olisi tarvelähtöisesti sillä perheellä hyödynnettävissä ja syntyisi sellainen yhteinen kokonaisuus, että päästäisiin kaikkia sen perheen elämäntilanteen pulmia siinä kohtaa ratkomaan. Sen lisäksi, että me siitä aineistoanalyysistä ymmärrettiin tämän jaetun asiakkuuden haaste, niin me ymmärrettiin tämä asiakkuuksien elinkaari. Täällä on paljon tuttuja kasvoja, niin mä luulen, että joillekin tämä on kyllä ihan kertausta, mutta niille, joille kuuluu ensimmäistä kertaa, niin kerron lyhyesti tästä, niin päästään perille siitä, että mistä se perhekumppanimalli sitten syntyi. Eli me puhutaan orastavasta, laajasta ja vakiintuneesta asiakkuuden vaiheesta. Silloin kun on perhe tuossa orastavassa asiakkuuden vaiheessa, tämä perustuu siis siihen Varkaudesta kerättyyn aineistoon, niin perheillä on yksittäinen tukipalvelu. Tämä vaihe kestää perheessä 0-2 vuotta. Eli meillä ei ole varsinaisesti siinä kohtaa edes kiire, vaan me voidaan löytää sille perheelle sellainen interventio, jolla se perhe tulisi siinä hetkessä autetuksi, että ei ajauduttaisi tuohon laajaan asiakkuuden vaiheeseen.
Tässä vaiheessa me puhutaan siitä, että meillä on valtavasti niitä palveluita ja me ammutaan kaikilla aseilla yhtä aikaa. Eli tukipalveluita kyllä on olemassa ja niitä tarjotaan, mutta ne ei kohdennu optimaalisesti välttämättä siinä hetkessä sen perheen tarpeisiin. Asiantuntijat monta kertaa arvioivat, että kuinka tämä perhe tulisi parhaiten autetuksi, mutta se asiakkaan kokemus voi olla toisenlainen, että mikä meidän perhettä tässä hetkessä auttaisi, koska ymmärretään, että se on prosessi myös niin kuin asiakkaalle, että missä hetkessä voi ottaa minkäkinlaista apua vastaan. Silloin kun perhe on tuossa laajassa asiakkuuden vaiheessa, niin se oli juuri se jaetun asiakkuuden haaste, että kun 4-10 eri palvelua käytössä. Toisille perheille siinä kohtaa löytyy se oikea apu ja oikea tuki, ja he, osa näistä tukipalveluista voidaan ajaa alas ja päästään semmoiseen eheään kuntalaisuuteen ja kansalaisuuteen, ja perheet voi jatkaa elämänsä siellä normaalissa elinympäristössä ja paikoissa, missä normaalistikin viettävät ja elävät. Mutta sen jälkeen toisten perheiden kohdalla ajaudutaan tuonne surulliseen eli vakiintuneeseen vaiheeseen. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että silloin siellä perheessä on läsnä yksi yksittäinen tukipalvelu jälleen, mutta nyt tässä tapauksessa korjaava ja kallis, eli joko lastensuojelu tai psykiatrinen palvelu. Tuossa vieressä kuvataan sitä, että tässä asiakkuuden elinkaaren vaiheessa kyllä nuo elämänhallinnalliset pulmat lineaaristi kohoaa koko ajan sen elinkaaren ajan tuossa yläkuvassa. Mutta tukipalveluiden käytön osalta se näyttää tuolta, että silloin kun on paljon niitä palveluita käytössä, niin niitä todellakin perheelle pystytään antamaan, mutta kun ajaudutaan tuonne kalliiseen ja korjaavaan palveluun, niin sen jälkeen ne muut tukipalvelut kyllä meidän palvelujärjestelmä valitettavasti aika lailla alas ampuu, että sinne jää läsnä enää ne kalliit korjaavat palvelut. Tästä me ymmärrettiin se, että meillä sitä asiantuntemusta ja osaamista on, mutta se ei kohdennu optimaalisesti siinä hetkessä sen perheen tueksi, niin me Varkaudessa on pilotoitu tätä keskitettyä resurssien ohjausjärjestelmää. Tätä en lähde sen tarkemmin kuvaamaan, koska voisin puhua tästä varsin pitkään, mutta minua pyydettiin puhumaan tästä perhekumppanimallista, niin lyhyesti vaan kerron tämän, mistä se perhekumppanimalli syntyi. Eli silloin kun se tuen tarve syntyy sieltä kentältä, se voi syntyä päiväkodista, neuvolasta, se voi tulla jalisharkkavalmentajalta, keltä tahansa se tunne, että täällä perheessä tarvitaan jonkunlaista tukea, niin Varkaudessa on pilotoitu tällaista lapsiperheiden moniammatillista tiimiä, jossa 4 eri ammattilaista arvioi sitä perheen kokonaistilannetta siten, että päästäisiin sellaiseen tarvelähtöiseen auttamiseen ja räätälöityä siitä kaikesta osaamisesta, mitä siellä Varkaudessa on, niin räätälöityä sille perheelle sitten tarvelähtöinen tukipalvelu. Toisten kohdalla se on yksinkertaista ja voidaan laatia niin kuin tuolla tuo lapsiperheiden moniammatillinen tiimi nuoli on tuonne yksittäiseen palveluratkaisuun, eli se voi olla selkeästi vaikka kotipalvelun perhetyö. Mutta monta kertaa ne perheiden tilanteet on tosi monimutkaisia, komplisoituneita, pitkään kestäneitä, isoja perheitä, niin silloin ei välttämättä aina päästä heti selville siitä, että mikä siellä on sitä tuen tarvetta aiheuttava syy. Ja tämän vuoksi me oli mahdollista pilotoida tuolla Varkaudessa sitten tätä perhekumppania. Viime keväänä meillä ensimmäiset perhekumppanit ryhtyivät meidän kanssa tätä kehittämistyötä tekemään. Eli 3 perhetyöntekijää Varkaudessa on toiminut perhekumppaneina. Heillä on yhteensä siellä 7 kumppanuusperhettä. Ja se perhekumppani on se perheen rinnalla kulkija, eli hänelle syntyy yhdessä sen perheen kanssa käsitys siitä kaikesta tuesta, mikä siinä perheessä on läsnä, jotta se kokonaiskuva, mikä tällä hetkellä palvelujärjestelmässä monta kertaa jää muodostumatta niin järjestelmän puolesta kuin asiakkaan kokemus siitä palvelun kokonaisuudesta, niin se syntyy sitten yhteistyössä tämän kumppanin kanssa. Kumppani on ikään kuin perheen asianajaja. Samalla puolella pöytää, byrokratiaa vastaan, auttaa sitä perhettä hyötymään näistä palveluista, joita heille on asetettu. Voisin käyttää esimerkkinä, meillä on ollut mukana tässä kehittämisessä yksi sellainen varkautelainen perhe, jossa on suuri perhe, 5 lasta, 1 lapsista erityislapsi, paljon tuen tarvetta, pitkään olleet palveluiden piirissä, niin tätä äitiä on muutaman kerran työpajoissa sitten. Hän on ollut meidän kanssa kehittämässä tätä mallia ja on kuultu hänellä kokemuksia, että mikä se tunnelma siitä perhekumppanista on. Tämä äiti kuvasi sitä jotenkin sillä tavalla, että silloin kun perhekumppani heille kotiin tuli, niin hän
niin kuin ajatteli, että tämä on nyt sitten niin kuin se viimeinen palvelu, mitä hän kokeilee. Tämä on niin kuin niin väsynyt tähän, että koko ajan tarjotaan eri palveluita, mutta mistään ei tunnu oikein saavan hyötyä. Ja kun perhekumppani tähän perheeseen meni, niin hän antoi mappikaupalla sitä tavaraa, että tässä on kaikki epikriisit ja kaikki, mitä heistä on kirjoitettu, että lue, niin sitten sä tiedät, että mikä meidän perheessä niin kuin on se tuen tarvetta aiheuttava juuri syy, josta me puhutaan, että se on se perhekumppanin tarve selvittää. Ja heille syntyi niin vahva se luottamus tässä perheessä esimerkiksi tämän perhekumppanin kanssa, että äiti on jotkut koulupalaverit esimerkiksi jättänyt itse käyttämättä, että perhekumppani on mennyt sinne koulupalavereihin, koska se perheen äiti tietää, että se kumppani ymmärtää sen samalla tavalla sen perheen tilanteen kuin hän. Hän luottaa täysin siihen, että kumppani ajaa perheen etua siellä palavereissa. Tämä äiti kuvasi myös sitä, että hänen vanhemmilleen se on ollut helpotus, eli näiden lasten isovanhemmille, kun hän on nähnyt, että tämä äiti voimaantuu siitä, että se ei äitinä kanna koko sitä taakkaa sitä perheen valtavista tukipalveluista, vaan on myös toinen ihminen olemassa, kellä on vastuu sitten tai mahdollisuus kannatella tätä perhettä. Toki tässäkin perheessä on isä, mutta hänellä on sitten omia sairauksia tai elämänhallinnallisia pulmia, että ei ole voinut täysipainoisesti olla äitin mukana, niin äitillä on ollut sitten niin kuin suuri taakka sitä kantaa. Apua tällä hetkellä meillä tarjotaan, mutta monesti asiakkaat joutuu hakemaan se usealta eri luukulta, niin tässäkin se perhekumppani on sitten tuolle lapsiperheiden moniammatilliselle tiimille Varkaudessa tuottanut sitä tietoa. Hän on tavannut jokaista perheenjäsentä erikseen. Hän on ihan yhtä paljon sen perheen pienimmän kumppani kuin se äidin ja isänkin kumppani. Hän menee sinne perheeseen, tapaamalla jokaista perheenjäsentä, niin kartoittaa ne kaikki palvelut, jotka siinä hetkessä siinä perheessä on läsnä. Hänelle syntyy ymmärrys siitä, että onko siellä jotain päällekkäisiä palveluita tai onko siellä jotain palveluita, jotka on esimerkiksi siinä hetkessä vaikka turhia, että perhe ei ole valmis niitä vastaanottamaan. Perhetyössä esimerkiksi ne tavoitteet määritellään monesti jonkun viranomaisen sosiaalityöntekijän toimesta, että mitkä sille asetetaan sille perhetyölle ne tavoitteet, mutta perhekumppanuudessa ne tavoitteet sille työskentelylle syntyy siinä yhteistyössä sen perhekumppanin ja sen perheen kanssa. Ja lähdetään yhdessä miettimään niitä syitä, mitkä sitä aiheuttaa perheessä, sitä problematiikkaa ja tuen tarvetta, ja sitten selvitetään niitä pala kerrallaan, että löytyy niihin sitten se ratkaisu. Tämä tosiaan vahvistaa sitten se perheen kokemaa osallisuutta ja hyvinvointia, että heistä tulee enemmän niin kuin kohteen sijasta aktiivisia toimijoita siinä omassa prosessissaan, eikä se tule sitten niin kuin viranomaisilta annettuna se kokonaisuus. Mä oon tähtynyt tätä viime vuodesta alkaen sitten yhteistyössä Helsingin Diakonissalaitoksen kanssa, koska me ymmärrettiin, että heillä on nuorille suunnattu vamouspalvelu ja meillä on hyvin pitkälti puhutaan tällaista vähän perhevamouksesta, eli tällainen vastaavanlainen toimintamalli kuin vamouksilla on nuorille. Ja me onneksi me pystyttiin sitten yhdistämään nämä voimat HDL:n kanssa ja heillä on vahvaa menetelmäosaamista, mutta meillä on tätä analytiikkaa ja sitten ymmärrystä tästä lapsiperheiden palvelujärjestelmästä. Ja tämä on ollut tosi hedelmällinen yhteistyö, joka jatkuu, että saadaan rakennettua valmis malli, koska kyseessä on tosiaan kehittämistyö, niin tätä koko ajan jalostetaan. Tavoitteita me on jaettu tulostavoitteisiin ja toiminnallisiin tavoitteisiin. Tarkoitus oikein kohdennettua, oikea-aikaista ja siihen asiakkaan tarpeeseen lähtevää auttamista, mutta myös sitten kuntatalouden näkökulmasta, jotta sitä elinkaarikustannusta, jota kuvasin tuossa aikaisemmin, niin sitä saataisiin lyhennettyä. Ei ajauduttaisi niihin pitkiin vaiheisiin, koska ne käy sitten kalliiksi kuntatalouden näkökulmasta, mutta myös inhimillisessä mielessä. Samalla vahvistuu se perheiden kokemus siitä omasta hyvinvoinnista, että he voivat vaikuttaa niihin palveluihin ja niihin, mitä heille tarjotaan, eikä siten, että he ovat niin kuin puhtaasti sillä kohteena, että mitä palvelujärjestelmä heille nyt osoittaa ja ovatko he siinä hetkessä niitä valmiita vastaanottamaan. Kuten sanoin, niin kysymyksessä on kehittämistyö. Me on paljon tehty tätä yhteistyössä näiden kumppaneiden ja sitten näiden kumppaniperheiden kanssa ja kirjattu myös niitä kriittisiä tekijöitä, joita tähän kumppanimalliin liittyy. Vahvastihan kun se pohjautuu niin pitkälti luottamukseen ja tarkoitus on varsin pitkäkestoisesta yhteistyöstä nytkin siellä Varkaudessa, niin pisimmät on kestänyt sen 1,5 vuotta. Osan kanssa on voitu jo päätellä, kun on oikea tukipalvelu niille perheille sitten saatu rakennettua, mutta jotenkin se läheisyyden säätely sitten ja se ammattimaisuuden säätely, mutta se on tässä kohtaavassa työssä joka tapauksessa kaikille sama problematiikka, mutta niitä kriittisiä tekijöitä on tähän ylös kirjattu.
Perhekumppanit on kokenut sen puolesta, he on Varkaudessa sitä pilotoitu nyt siten, että he ovat olleet perhetyöntekijöitä, mutta siinä otona ovat sitten perhekumppaneina työskennelleet, niin haluaisivat siihen riittävästi aikaa, eli pystyisivät keskittymään puhtaasti siihen perhekumppanuuteen. Laskennallisesti me on laskettu, että noin 10 asiakasperhettä voisi kumppanilla olla yhtä aikaa. Eli asiakasmäärät tässä vaiheessa varsin pieniä, koska puhutaan niin intensiivisestä työskentelystä. Eli silloin, kun on se alkukartoitusvaihe siinä perheessä, kun kartoitetaan kaikkien perheenjäsenen tuen tarpeet ja ne asiakkuudet, niin se työskentely on intensiivisempää, kun taas sitten siirrytään sellaiseen kannatteluvaiheeseen, että ollaan jokseenkin löydetty ne juurisyyt, mitkä sitä tuen tarvetta aiheuttaa. Mutta sitten saattaa tapahtua taas jotain, niin kuin siellä työpajassa se äiti esimerkiksi kuvasi sitä, että hän uskaltaa nyt romahtaa, kun hän tietää, että hän ei tarvitse tätä itse kannatella. Ja silloin, kun tapahtuu joku tällainen romahdus, niin ymmärrettävästi se perhekumppanin intensiteetti siinä työskentelyssä sitten muuttuu toisenlaiseksi kuin sitten siinä pitkässä kannatteluvaiheessa. Meillä on paljon analytiikkaa sekä ennen tuota asiakkuuksia tai tuohon, mihin tuo SOS-kumppanuus perustuu, mutta myös nämä on varsin pienellä, ei ole tarkoituskaan, että te niitä luette, vaan lähinnä sitä kuvataan tässä, että laskelmia siitä, että paljonko jos olisi 15 perhekumppania tai 8 perhekumppania, että millä tavalla ne sitten vaikuttaa tuossa asiakkuuksien elinkaarissa, mutta myös sitten kuntatalouden näkökulmasta. Käytännössä noin niin kuin yhden huostaanoton hinnalla olisi mahdollista palkata 2 perhekumppania. Ja se joka tapauksessa olisi inhimillisesti sitten kestävämpi ratkaisu, mutta myös taloudellisesti verrattuna siihen huostaanottoon, joka on sitten se viimesijainen vaihtoehto. Tässä on muutamia kommentteja siitä, mitä kuvasinkin sieltä Varkaudesta. Eli olisi tietysti toivottu, että mä olisin saanut tänne perhekumppanin mukaan, tai vielä mieluummin perhekumppanin perhe, mutta valitettavasti heistä en kumpaakaan saanut, niin sitten on muutamia lainauksia tuohon kirjoittanut. Kokemus perheillä on ollut vahvasti se niin kuin siitä, että heidän hyvinvointinsa ja toimijuutensa on siinä kumppanuusmallissa vahvistunut, mutta myös perhekumppanit ovat kokeneet, että tämä on oikeasti niin kuin ollut hyvä malli, ja he haluaisivat tehdä sitä, niin kuin olisivat halunneet keskittyä siihen enemmän, että nyt kun ovat perhetyöntekijöitä, niin eivät tosiaan tännekään päässeet kertomaan, koska perhetyölle on niin kovaa tarvetta ja kysyntää, mutta me uskotaan vahvasti sille, että myös perhekumppaneille on tulevaisuudessa kysyntää. Mielellään jatkossa sitten tuostakin SOS-kumppanuudesta kerron enemmän, mutta myös perhekumppanimallista. Mä en osannut yhtään katsoa kelloa, minkä verran mulla meni aikaa, mutta onko muutamalle kysymykselle nyt aikaa vai säästetäänkö sitten loppuun? Oikeastaan säästetään nyt loppuun. Okei. Okay. Kerättäisiin ennen ruokaa käydä. Kahlata kaikki. Nämä 2 vielä, mitä oli. Kiitoksia. Hyvä, kiitos. Kiitos.